Terve, mä oon Isi ja tää on mun videoblogi. Hyvää perjantaita. Kaikki ihmisethän on samanlaisia siinä suhteessa, että me halutaan olla onnellisia. Me opiskellaan paljon, käytetään paljon aikaamme ja lahjojamme siihen, että me saavutettaisiin itsellemme onnea ja menestystä. No, kaikki ihmiset tulee onnelliseksi siitä, kun me saadaan jakaa ja antaa asioita muille, mitä muut tarvitsee, ja kun me nähdään se vilpitön onnellinen reaktio toisen kasvoilta. Monesti se, joka antaa lahjan, saa siitä oikeasti paljon enemmän kuin se, joka saa sen lahjan, vaikka hänkin olisi iloinen siitä, mitä on saanut. No, jos me sen sijaan keskityttäisiin siihen, että mitä me voidaan kaikilla meidän taidoilla ja lahjoillamme antaa tälle maailmalle, kuin siihen, että mitä me voitaisiin saavuttaa sillä itsellemme, niin eikös kaikki olisi silloin luonnollisesti paljon onnellisempia? Ja jos sä annat ihmisille ja jaat ihmisille, mitä ne tarvitsee, niin eikö se menestyskin tule luonnollisesti sitä kautta? Tässä on viikonlopuksi vähän mietittävää. Peace and love.